No niin, nyt me kokeillaan Canonin PowerShotia. Mulla on semmoinen sovellus, jolla mä pystyn lähettämään Canonille 10 gigatavun edestä tiedostoja suoraan tästä kamerasta, millä mä kuvaan, mutta se ei siis periaatteessa käytä sitä 10 gigatavua, vaan se käyttää sen vasta silloin, jos mä asetan siellä erikseen Canon image.canonissa asetan sillä tavalla ne kuvat erikseen tallennettavaksi. Muuten ne pitää siellä ilmeisesti rajattoman määrän kuvia 30 vuorokautta. Ja sitten ne poistutaan. Mutta siitäkin jää vielä pienet kuvat. Vähän niin kuin Google Photosissa on, että tavallaan pakatut kuvat jää sinne. Että nekin voisit olla siellä ikuisesti ilmeisesti. Mutta pointti on siinä se, että kun ne lähettää tuonne imakeen, niin se lähettää ne Google Driveen sieltä suoraan. Mikä on aika hieno ominaisuus, että ei mun tarvitse enää ottaa muistikorttia irti tai kaapeliin laittaa tähän kameraan tai muuta vastaavaa. Mutta siinä on yksi ongelma. Kun se kamera lähettää niitä tiedostoja, niin nyt se on ainakin toistaiseksi, nyt mä teen tämän videon sen takia, että mä näen, että meneekö sinne myös videot, mutta ainakin ne videot, mitä mulla on aikaisemmin täällä, niin ne ei ole mennyt. Niin mä haluan nyt tietää sen, tai sitten Google vielä käsittelee niitä, ja myöskin ehkä tuo Image-palvelu käsittelee vielä niitä videotiedostoja. Että mä en voi olla siitä ihan varma, ja siksi tämä testi, mutta kuitenkin. Kun Image lähettää Google Driveen ne kuvat, niin se hävittää niiden kuvien timestampit, mikä on mulle henkilökohtaisesti hyvin ärsyttävä ominaisuus. Eli jos mä oon ottanut vaikka eilen kuvan, niin siinä kuvan omassa tavallaan niin kuin file-stampissa, missä niin kuin kerrotaan, että koska se on luotu se tiedosto, niin se menee uutena. Eli siellä näkyy, että jos mä nyt sitten lähetän 2 päivää vanhan kuvan tuonne Google Driveen tuon Imagen kautta, niin siinä näkyy, että se on tänään, se on just silloin, kun se on sinne lähetetty, niin se on silloin se kuva luotu. Silloin se tiedosto on luotu. Ja okei, mä pystyn korjaamaan sen sillä tavalla, että mä ajan Exifillä sen, että Exif kerää, siis Exif-tuulilla se kerää laitetaan tosta Louis vähän hiljaisemmalle. Niin, se kerää noi Exif-datat noista kaikista kuvista. Ja muuttaa ne sitten modified dateksi tuossa niin kuin tiedostonimessä. Tai ei tiedostonimessä, vaan siellä, että mä näen siellä sitten, että toi on luotu oikeasti 2 vuorokautta sitten, eikä niin, että se on luotu tänään. Niin se mä pystyn tekemään sen, mä pystyn automatisoida sen. Mutta niin kuin silloin, jos mä ajattelen vaan, että no mä siirrän ne vaan tuonne äkkiä tuonne Google Driveen, enkä välitä siitä, niin tää ei ole ihan niin. Että mun pitää ilmeisesti luoda joku semmonen tuuli tonne mun tiedostopalvelimelle, mistä mä mirroron tai synkkaan Googlen. Niin sinne pitää luoda semmonen skripti, jota mä ajan Chronin kautta aina vaikka kerran päivässä tai näin poispäin, niin se korjaa ne. Okei, no sekin on ihan, että se on korjattavissa. Mut yksi asia, mikä nyt ei ole ainakaan suorilta käsin korjattu, no senkin mä voin tehdä Linuxissa, mutta mä pystyn määrittelemään itse, mihin hakemistoon Google Driveissa nämä tiedostot menee. Ne menee juureen sellaiseen hakemistoon kuin image.canon. Se ei ole sinänsä ongelma, mutta kun mulla on oma järjestys, mihin mä laitan uudet kuvat, niin mä halusin tietenkin, että ne menis uudet kuvat kautta Canon. Ja sieltä ne löytyisi sitten. Mutta nyt ne menee juureen, että tässä mun menee tämä järjestelmä. No sekin pitää tehdä sitten, että se siirtää sitten skriptin kautta ne tiedostot sinne, mihin mä haluan ja näin poispäin. Sitten on toinen kanssa. Kun jos mä otan kuvia, niin kuvat menee img-0338 vaikka. Ja jos mä vedän tämän kameran tyhjäksi, niin se aloittaa tavallaan uudelleen nämä nimeämiskäytännöt. Täällä ei ole päiväyksiä näissä kuvissa. Ja se on mun mielestä kans ongelma, että mä en tiedä pystyykö tästä kamerasta itse asiassa muuttaa sen, että kuvat
kuvatiedostot olisi oikeasti niin kuin, päivämääriä tai noin jollain muulla, koska nyt jos mä teen sen sillä tavalla, että mä siirrän nämä kuvat sinne mun haluamaani hakemistoon, niin siinä voi sitten pahimmillaan käydä sillä tavalla, että se rupeaa sitten niitä kirjoittamaan jo siellä olevien kuvien päälle, jolloin sama nimi. Okei, mä pystyn skriptata sen tietenkin niin, että se muuttaa itse ne kuvat erilaisiksi silloin, jos tulee tällainen yhteen törmäys, mutta tämä ei ole ihan täydellinen kuitenkaan, että ehkä se on mun pointti tässä näin yrittäessä sanoa, että tässä on tällaisia asioita, mitä pystyisi niin kuin tekemään paremmin, mutta tämä on hieno ominaisuus, siis yleisesti ottaen tämä on mahtava juttu, että mä pystyn suoraan niin kuin tästä kamerasta, että ei mun tarvitse painaa kuin yhtä painiketta, se rupeaa sen jälkeen siirtämään nettiin tavaraa täältä. Se on hieno juttu. Yksi on kanssa sitten se, että nyt se tunnistaa kyllä, että mitä se on siirtänyt. Se tunnistaa, niin kuin, että mitä vaikka muistikortilla on, niin se tietää, että nämä on kaikki siirretty. Mutta ei ole ominaisuutta sellaista, että kun on siirretty, niin poista sitä muistista. Sitä ominaisuutta ei ikävä kyllä ole. Ja mä haluaisin tietenkin sen, että sitä kautta mä pystyisin olla myös varma siitä, että kaikki on siirretty. Että jos niitä ei enää muistikortilla ole, niin mä tiedän, että silloin ne löytyy tuolta Image-kanonista. Mutta ainakaan toistaiseksi tällaista vaihtoehtoa ei ole olemassa. Mutta mä oon ihan innoissani kuitenkin tästä näin, että mä tajusin, että tässä on tämmöinen toiminto. Ei kai siinä. Siis mä hirveän vähän käytän tätä mun Canonia, mikä on aika sääli, koska tää on hyvä laite. Ja varsinkin tämmöiseen vlogaamiseen tosi hyvä. Mutta puhelimet on menneet näiden perinteisten kameroiden edelleen jo pitkän matkaa, niin ehkä se on justiin se rajoittava tekijä ollut tässä, mutta mä haluaisin kovasti käyttää tätä kameraa, ja kyllä tää on mulla vähän niin kuin aina messissäkin, että varsinkin jos puhelimesta nyt sattuu loppuun sit akku, niin pääsen vähän tähän sitten kiinni ja pääsen ottaa kuvia. Mutta joo, eiköhän näillä jatketa täältä tähän.